No niin, Joni Jokilehto, kausi on nyt startannut ja alla on kaksi runkosarjaottelua. Minkälainen maku noista peleistä on jäänyt? Vähän semmoinen kaksijakoinen fiilis, että ulkopeli on toiminut hyvin, mutta sisäpeli on yskähellyt, että ollut yksittäisiä vuoroja, kun se on toiminut siellä pelin sisällä, että siinä meidän pitäisi nyt vähän parantaa. Seuraavaksi Eesa on kaksi peräkkäistä peliä perjantai-lauantai-akselilla. Ja vasta saa kaksi sarjan kärkeen povattua joukkuetta, Hamina ja Imatra. Montako pistettä pitää irrota, että ollaan tyytyväisiä? No, pisteitä tulee sitten sen verran, kun ansaitaan, mutta nyt niin kuin pääasia, että saataisiin tuo meidän sisäpeli uomiinsa ja vähän taas pyöritetään sitä eri mallia, että katsotaan, että millä kombinaatiolla saadaan se toimimaan parhaiten. Ja kova tupla starttaa Haminaa vastaan. Minkälainen vastustaja on kyseessä? No hyvä. Hyvä ykköspesiksen kesto menestyjä, että todella hyvä kärki siinä ja heillä toki on vähän yskähelly nytten tässä alkukausi, että voi olla, että aika kiukulla tulevat, mutta pistetään hanttiin ja kyllä kotikentällä pitää pystyä olemaan aina pisteen syrjässäkin. Ja lauantain vastus Imatra oli sitten pelinjohtajille tehdyssä kyselyssä ylivoimainen mestarisuosikki. Millä keinoin palloveikot voidaan lauantaina yllättää? No ei siihen mitään taikatemppuja tarvita, että tiivistä ulkopeliä ja hyvää sisäpeliä, niin voidaan pärjätä mille porukalle vaan. Ja siellähän ne paineet on, jos kerta mestarisuosikki on vaan. Kiitoksia. Kiitos.